Heijastin suomenkielinen kuvaruutuohjelma. Haluamme tämän ohjelman kautta välittää evankeliumin sanomaa sanoin ja sävelin. Jos teillä on toivomuksia tähän ohjelmaan nähden, voitte kirjoittaa osoitteella Lake Superior Cable Vision 672 Queen Street East, Sault Ste. Marie, Ontario. Ja nyt ohjelmaa. Katselen
aamuruskohon päin. Katse vain ristiin, muutti kaiken. Sieluni, mieleni ja tahtoni. Herran ylistän ja riemuiten kiitän. Ristin mies muutti elämäni. Kaiken tuskan.
Hyvä ystäväni ja katselijani, täällä Heijastin ja Lauri Tomminen. Huomaat, että olen tällä kertaa päässyt erittäin hienoon seuraan, sillä vierelläni tässä molemmilla puolilla on romanipoikia, romaniveljiä, uskovaisia nuoria miehiä Suomesta. Jos me nyt sanoisimme tämän suomalaisittain, niin mustalaispojat ovat tässä ympärillä. Tervetuloa Henri. Kiitos. Heijastimen ja samoin Hermanni. Kiitos. Herman Plumerus ja Henri Heidman. Tarkoituksemme on hieman tutustua, sikäli kun tässä lyhyessä ajassa nyt ehdimme ja voimme, romanikansaan erikoisesti juuri siellä Suomessa. Hermanni, kuinka paljon Suomessa on romaneja tällä kertaa noin suurin piirtein? Suurin piirtein noin 5-8 000. Pitääkö paikkansa? Kyllä. Tällä hetkellä saamiemme tietojen mukaan niin suunnilleen juuri niin kuin Hermanni sanoi. Pidetäänkö Suomessa romaneista siis tällaista, sanoisinko, kirjaa tai lukua, vai kulkeeko se yleensä Suomen siviilirekisterin tai kirkon kirjojen mukaan? Mites se kirkon kirjojen mukaan, ja kyllä niistä pitää rekisteri. Ihan niin kuin normaalisti. Niin. Aivan. Olen kuullut, että romaneilla on ollut aivan erilaiset, mitä se on ollut aikaisemmin. Niin, siis koulutus ja kieli ja asuminen ja kaikki tämä, mitä Hermanni voisit sanoa tästä, vaikkapa nyt koulutuksesta. Koulutus on kyllä sikäli aika hyvässä jamassa, että jos nyt nuori romani haluaa päästä eteenpäin elämässä, niin on mahdollisuuksia. Valtiovalta antaa opintotukea, niin kuin muillekin ihmisille. Myöskin romanit saavat samalla tavalla. Aivan. Tukea, jos vaan päätä riittää niin pitkälle kuin vaan haluaa. Mm-hmm. Siis on sillä tavalla, Hermanni, että romani ei enää istu kärryssä ja mene, vaan istuu koulun penkillä ja opiskelee. Niin, kyllä se näin nykyisin on. Ja suurelta osalta. Ja vanhemmat lapsiensa kasvattaa nyt jo siihen, että ei ne enää niistä halua kiertolaisia. Aivan. Että se on niin kuin muuttunut. Aivan. Suurelta osalta kai tähän on vaikuttanut juuri valtiovallan suhtautuminen, eikö totta? Kyllä sanoisin, mikä että siinä olisi? Tämä se varmaan on ja eräänä syynä, koska nyt on annettu siis huomattavasti enemmän mahdollisuuksia mustalaisille kehittää itseänsä. Muun muassa tuolla Jyväskylässä on nyt, onko se toista kertaa se musiikkikurssi? Toista kertaa. Se on jo semmoinen 6-7 kuukauden kurssi, jossa nuoret romaanitytöt ja pojat voivat viettää hyvässä opetuksessa oppia musiikin eri aloja ja sen jälkeen, jos tahtovat, niin voivat jatkaa vielä opiskelua. Jotkut vanhemmat menevät ravintolakouluun ja jotkut sitten jatkavat vielä jossakin autoasentajalinjalla tai jossain muualla. Että nyt kun on mahdollisuutta, mustalaiset asuvat paikallaan, on asunnot ja on paremmat mahdollisuudet elämässä päästä eteenpäin, niin kyllä ne käyttävät niitä mahdollisuuksia niin kuin hyväkseen. Miten tämä asuminen juuri nyt romanien kohdalla Suomessa on? Eikö se aika hyvin? Kyllä se tällä hetkellä niin on, että niin kuin jotkut siis sanoo ja kyselee, että mikä on syynä siihen, että mustalaiset kierrätti niin paljon, niin se on ihan yksinkertainen syy ollut aikaisemmin se, että ei ollut asuntoa, niin se on vähän niin kuin pakko ollut kiertää. Mutta nyt kun on nämä asuntoasiat paljon paremmassa jamassa ja jokaisella mustalaisperheellä Suomessa, niin jos ei ole vuokra-asunto, niin sitten on jo oma asuntokin. Aivan. On mahdollista saada valtio lainaa ja hankkia näin oma asunto, niin on paljon hyvemmät mahdollisuudet sitten laittaa lapset kouluun ja he pääsevät siinä opiskelemaan ja elämässä eteenpäin niin kuin toisetkin. Miten romanikieli? Käyttävätkö romania omaa kieltään suurelta osalta? No kyllä he keskuudessaan vielä käyttävät, mutta kuitenkin tämä romanikielen taito, niin sehän on jäänyt hyvin, hyvin vähälle nykyään. Mä nimittäin itse on mustalaiskielen opettaja. Meillä oli tuolla viime kesänä Jyväskylässä oli mustalaiskielen, kulttuurin ja historian semmoinen oppikurssi, jossa koulutettiin oikein opettajia tähän tehtävään. Ja meitä oli muistaakseni 15 oppilasta siellä. Ja sen jälkeen sitten kun tämä kurssi loppui, niin oli mahdollista sijoittua eri paikkakunnalla oleviin tällaisiin keskuksiin, niin kuin mullakin on sitten Suomen 2. vankilassa on 2. viikossa 40 tuntia, jolloin mä opetan vankilassa, niin
mustalaispoikia, opetan heille mustalaiskieltä, historiaa ja kulttuuria. Tapahtuuko romanien välillä tätä niin kuin meidän valkoisten keskuudessa, että me tulemme Kanadaan ja Kanadasta joku voi mennä Suomeen, siis tällaista maasta toiseen siirtymistä? Tarkoitatko se, niin kuin, että onko ulkomailta tulossa romaneja Suomeen? Näin. No ei oikeastaan. Ei. Vaan paremminkin niin, että Suomesta muuttaa aina niin kuin romaneita Ruotsin puolelle. Yeah. Mutta ei ole sillä tavalla, niin kuin, että olisi Suomeen muuttanut ulkomailta. Muutamia harvoja tapauksia on semmoisia, jotka on lähteneet pysyvästi ulkomaille, mutta hyvin harvat. Jaha. Mulla on esimerkiksi serkku täällä Kaliforniassa ollut jo pitkälti toistakymmentä vuotta. Hän on tullut Suomesta? Hän on tullut Suomesta, joo. Ja hyvin viihtyy. Oikein hyvin. Osaa englannin? Ja... Osaa ja on sama ammatti kuin sun vaimollasi. Jaha. No kuule, miten pukeutuminen romanien keskuudessa, onko siinä mitään muutosta tapahtunut tai... Vai pitävätkö romanin tämän oman pukeutumistyylinsä? Pitkään se on ollut romanilla sama muoti. Mm-hmm. Ja tuota, niin, mitä? Onko se 50 vuotta niin ollut tämä muoti? Yeah. Se on oikeastaan, niin kuin näin, sanotaan, että näin uskovilla romanillakin niin, ja naisilla varsinkin, niin se on mukava, kun niillä on tämä pitkä muoti. Aivan, joo. Jatkuvasti. Joo. Ei tarvii kenenkään sanoa, että pankaas pois minihameet. Aivan, joo. Niillä on tosissaan säädölliset hameet. Siis tämähän on oikeastaan sivellisyyskysymys romanikansan keskuudessa. Ja sitten kun on semmoisia heimotapoja, että sanotaan, että ennen vanhaa varsinkin lyhyt tukka, niin se oli romaanitapallissa varsinkin naisella, niin se oli häpeäksi sille naiselle. Aivan. Että sen takia heidän parissa tapaa pitkää tukkaa tänäkin päivänä vielä paljon, koska ne pitää sen, että se on naiselle kuuluva. Aivan. No mitenkäs, tietysti eri heimoilla on omia tapoja, ja tietysti romaniheimoillakin on omia tapojansa. Vaikuttaako tämä paremminkin, tai siis enemmän asettautuminen valkoisten kanssa samaan kouluun ja asumismuotoon ja kaikki? Vaikuttaako se millään tavalla siis tapoihin? Mitä? Se on vähän niin kuin joustavuuskysymys. Nimittäin mä itse olen siis opiskellut Riihimäessä, siellä missä mä asun, niin jonkun verran on käynyt keskikoulu ja kauppaopiston. Mm-hmm. Ollut siis valtaväestön kanssa hyvinkin paljon tekemisissä, niin se on oikeastaan mun kohdalla semmoinen joustavuuskysymys, että mun täytyy taas niin kuin valtaväestön keskuudessa osata joustaa ja käyttäytyä heidän normiensa mukaisesti. Ja sitten kun mä taas on mustalaisten parissa, niin täytyy osata taas tietää ne tavat ja käyttäytyä taas sit sen mukaisesti, niin kuin ne odottaa. Se on vähän niin kuin Paavali sanoi, että kreikkalaisille kreikkalainen ja aivan. Ja niin, lainalaiselle lainalainen ja niin edelleen. Hyvä oppia tuommoisen johtavuuden. No siellä Suomessahan on herätystä liikkeellä ja olette kertoneet, että romanien keskuudessa nimenomaan ehkä juuri on tätä. Paljonko romaneja on tullut uskoon vuosien aikana? Mitä se romanisuus? Työtä on tehty romaniten parissa aika kauan. Silloin Pohjanmaalla jo joskus Pietarsaaressa. Yli 20 vuotta sitten nämä Matsonin veljekset aloittivat oikein hedelmisen työn romaneiden keskuudessa ja monia kymmeniä tuli uskoon silloin. Mm-hmm. Ja sitten tällaisia voimakkaampia herätyksiä on ollut aina silloin tällöin. Herran sanoi pelastaa heitä. Mutta nyt sitten viime aikoina on oikein, niin kuin sanoisin, kun herätyksen luuta lakaissut myöskin tämän heimon parissa. Ja sanoisin, että useimmissa sadoissa on se joukko, joka tänä päivänä palvelee elämän Herraa Jeesusta. Aivan. Kun romaniheimon jäsen kuulee evankeliumin sanoman, onko hänellä vaikeampi tulla kosketuksiin tämän sanoman kanssa ja ottaa se vastaan kuin valkoisella Suomessa? Onko siinä mitään eroa? No kyllä ehkä joskus on, nimittäin joillakin romaneilla, jolla ei ole esimerkiksi vakituista toimeentuloa, tai sitten saattaa olla se toimeentulo ehkä sellainenkin, joka vaikeutuu taas, kun hän tulee uskoon. Mm. Niin kyllä siinä saattaa olla monenlaisia esteitä. Monilla saattaa olla juuri vaikeutena se, että jos he tulee uskoon, niin millä he sitten elävät. Näin he sanovat. Joskus ajattelevat, että jos kauppaakin tekee, niin sen jälkeen kun tulee uskoon, ei saa tehdä. Mutta me sitten kun ollaan julistettu heille evankeliumia, niin me ollaan sanottu, että ilman muuta sitä kauppaakin voi tehdä, mutta täytyy tehdä vain oikealla tavalla. Aivan, joo. Se romanikansa on hyvin herkkää. Niin kuin täällä jossakin haastattelussa Henkka toi esille, että tämä Valeriuksen Henry, että
romanin kansa on semmoista Jumalaa kunnioittavaa. Ja se on oikein niin kuin romaneiden sisimpään syöpynyt sellainen Jumalan kunnioitus. Aivan. Se on oikein luonnostaan. Ja kansainvälisessä romanikielessä on sana maro paro latso devel, joka tarkoittaa minun suuri hyvä Jumalani. Aivan. Että heillä on tällainen Jumalan kunnioitus. Aivan. Jumalan kunnian puolesta ne vaikka tappelee. Vaikka eivät ole uskossakaan. Oikeastaan jos joku oikein tulee ja rienaa Jumalaa, niin siellä voi joku romani mies sanoa, että kuule nyt. Lopeta tai... Niin, käy heikosti. Joo, käy heikosti. Se on aika hieno asia. Joo, vastaanotto on muuten oikein ihana. Kun heidän koteihinsakin menee, niin ei nyt missään vaiheessa sanoa, että nyt tulit sopimattomalla ajalla. Aivan. Kyllä siellä pannu porisee ja siinä saadaan jutella ja laulaa. Ja. Jeesuksesta ihan ja vastaanotto on ihana heidän parissaan. Hermanni, miten sinä sanotaan romanina koit juuri tämän uskoon tulemisen? Ajatteletko, että siinä on jotakin vaikeuksia juuri sen tähden, että olet romani? No mä tulin niin nuorena uskoon, että ei mulla oikeastaan minkäännäköisiä vaikeuksia. Sinä et edes ajatellut semmoinen? Ei, en. Minkä ikäisenä tulit? No mä olin sellainen 15-vuotias, täyttänyt 15. Aivan. Entäs sinä Henkka, ja annankin loppuajan sinulle tässä, meillä on 4 minuuttia aikaa, saat sanoa oman uskoon tulemisesi ja sitten myöskin heijastin katselijalle loppusanat tässä, mitä haluat sanoa, ole hyvä. Niin oikeastaan uskoon tuleminen alkoi niin, että isäni tuli ensin uskoon. Keskellä yötä univuotella, niin hän 3 kertaa kuuli sisäisessä maailmassaan sellaisen äänen, joka sanoi, että nyt nouse ylös ja lähde ajamaan täältä Riihimäeltä kohti Saarijärveä, jossa pidettiin viikonloppuna suuret romaanijuhlat. Hän ihmetteli tuota kehoitusta ja ajatteli, että kun hän oli pitkän aikaa useamman kerran käynyt hengellisissä tilaisuuksissa, että kyllä nyt on oudon vaikutuksen ne kokoukset häneen tehneet, että hän on vähän mennyt sekaisin kuin keskellä yötä. Tällaisia kehoituksia alkaa kuulumaan. Ja niin kuitenkin hän nousi keskellä yötä, hän nousi ylös ja herätti äitini ja sanoi, että nyt me lähdemme niille romaanijuhlille. Ja niin he sitten keskellä yötä pakkasivat tavarat autoon ja lähtivät ajamaan Riihimäeltä kohti Saarijärveä. Minä itse en päässyt silloin heidän kanssaan, joudun Riihimäelle jäämään, mutta viikonlopun jälkeen sain kortin Riihimäelle, johon oli kirjoitettu: Henry, me olemme kaikki tulleet uskoon, Jeesus Kristus on meidät pelastanut. Ja kun sain tuon kortin käteeni, niin ajattelin mielessäni, että no se on hieno asia, että he ovat tulleet uskoon. Mutta kun itse olin 16-vuotias nuorukainen, niin ajattelin, että ei se minulle vielä käy. Minulla oli vähän semmoinen synkkä käsitys uskon asioista, että se on niin kuin pakko paidassa. Ihmisen pitäisi olla jatkuvasti, että älä tee sitä, älä tee tätä. Ja nuori ihminen ei oikein tiedä sitä, että mitä hän saisi tehdä. Minä vähän niin kuin pelkäsin sitä juuri, että jos nuorena joutuu elämänsä Jeesukselle antamaan. Olin suunnitellut juhannukseksi lähteä juhannustansseihin. Ajattelin, että nyt otan ilon irti todella elämästäni, kun olin saanut vanhanaikaisen kasvatuksen ja oli kova kuri määrättyyn kelloon aikaan. Piti olla aina kotona, jos en ollut, niin koivu vitsa heilui. Meillä on nyt vähän 2 minuuttia aikaa. Selvä. Niin... Minulla oli muut suunnitelmat, mutta kun vanhempani sitten tulivat sieltä Saarijärven romaanijuhlilta suoraan seuraavaksi viikonlopuksi Kouvolan konferenssiin, niin menin sinne konferenssiin siinä mielessä, että halusin nähdä, minkä olosia he nyt ovat, kun he ovat tulleet uskoon. Ja todella sain todeta sen, kun näin heidät siellä juhlilla, että suuri muutos oli tapahtunut. Sisäinen maailma kuvasti suurta iloa ja riemua ja autuutta, kun Jeesus oli saanut pelastaa. Ja niin niiden juhlien viimeisenä päivänä minun yllätyksekseni kävi niin, että löysin itseni isäni vierestä rukousteltasta polvistuneena. Isäni otti siellä minua kaulasta kiinni ja sanoi, että Henry, anna anteeksi, minä olen ollut niin huono isä sinua kohtaan. Ja siinä minä murruin hänen kanssaan ja koin, että Jumala kutsui minua pelastukseen. Ja annoin elämäni Jeesukselle ja pelastuin. Ja sellainen ilo ja riemu täytti minun sisimpäni, että minä tiesin, että nuoren ihmisen elämä ei ole mitään nynnyä nyyhkyelämää, vaan se on todellista elämää, kun sen saa viettää Jeesuksen seurassa. Ja niin nämä 13 vuotta ovat kuluneet. Jeesus on ollut ihmeellinen ja antanut elämään tarkoituksen ja sisällön. Eikä ole katumista ollut. Ei varmasti ole. Ja sitä on katunut, ettei aikaisemmin. Näin on. Joo. Herra, teitä veljet siunatkoon. Joo, kiitos. Viekää terveisiä sinne koti Suomeen. Kerrotaan terveisiä. Kiitos. Muistamme teitä ja muistakaa meitä. Kyllä. Kiitos sinulle heijastin katselijani, Jumala sinua siunatkoon.
Cable Vision, Cable 10, your community channel.